On muuten komeet kengät. Joo, tosiaan, että sä oot noin sadasko sanonut silloin. Ne on aitoa jotain. En mä tiedä, ne on aitoa Prahaa. Sieltä mä ne ostin. Ah, missä määrin tsekki tai Praha vaikuttaa sun musiikkiin? Ei missään määrin. Mikä vaikuttaa sun musiikkiin? No, ehkä sit tota... sellaiset, ehkä kolme tekijää. Yksi on tommoset vanhat iskelmät, mitä mä joudun koton kuuntelemaan, kun äiti niitä nauhoitteli grammari tai tohon noin nauhuriin ja soitteli. Niitä tuli paljon kuunneltua. Toinen asia oli Suomi Punk, Suomi Uussa Auto. Ja kolmas on sit tää, kun mä löysin nämä vanhat taistolaislaulut. Mähän ihastu, ne oli mennyt mut ihan silloin, tietenkin mä olin niin nuori, niin meni silloin ohi. Niin ne, mä, siis varsinkin sävellyksellisesti mä oon löytänyt niistä paljon uusia semmosia juttuja, että ahaa, asian voi näinkin tehdä. Tota, koko 80-lukuhan lähinnä mulla meni säveltäessä, että mentiin pelkästään duuri tai molli, mä en edes tiennyt, että muit sointuja olemassa. Eikä se mitään, musta se oli ihan okei. Okay. Mä vähän luulen, että jossain Joutsen laulussa, niin siinä olisi kova houkutus ollut alkaa sovittamaan, ylisovittamaan sitä, jos olisi osannut, mutta me ei osattu. Niin sitten tuli tuommoinen hyvin karu, mikä ehkä sopii siihen. Se olisi saatu helposti pilattua soittu tai taidolla se biisi. Eli silloin lähtee siitä, että musiikki oli oikeasti aidoimmillaan, koska se oli juuri sitä, mitä se oli. Tuo on erikoinen kysymys kyllä, mutta tota, mä yritän ymmärtää. No, sitähän se nyt niin kuin, että on se selvää, että mitä vähemmän joutuu sovittamaan, sitä parempi. Jos tulee, biisi tulee kämpälle ja se soitetaan kerran läpi ja se kuulostaa heti hyvältä. Se on aika loisto tilanne, mutta kyllähän nyt siis realismia bändeillä on, että biisiä vahataan ja käännellään kuukausikaupalla ja muutellaan. Se pitäisi vaan, niin kun, se on oma taito, että tunnistaa, koska biisi on siinä. Mutta Joutsen laulu, se ei me ehditty treenaamaan sitä. Se, yhden kerran me taidettiin sitä treenikämpällä mennä läpi niin kun, ja silloin oli järjetön kiire, ja sitten Tolli katsoi nyt sanoja, ja sanoi, että eihän tätä lauluta. Se on epäla sanoja. Täällä on kiire, korjaa autoa. Että se oli tuommoista. Sitten vasta niin studios alettiin harjoittelemaan sitä. Entäs nämä sun uuden levyn biisit? Kuinka paljon näitä on hierottu, vai onko näidenkin joukossa sellaisia, jotka oli aika nopeasti ja heti valmiita? No näitä on kyllä, näistä pidettiin ihan perinteisiä bänditreenejä. Nämä biisit on kaikki ihan uusia. Motti, se on viime vuodelta, kun se julkaistiinkin viime vuoden puolella. Mutta nämä kaikki biisit on tehty tänä vuonna. Että mulla on ollut hyvin tuottoisa vuosi. Ja sitä mukaan, kun mä tein demoja, niin sitä alettiin treenaamaan. Osasta mä en tehnyt demoja lainkaan. Kun bändin sisältä tuli sellaisia toiveita, ehkä ei kannata tehdä demoa, kun niistä tulee jo semmoinen ennakkomielikuva biisiin, mikä voi vaikeuttaa sen biisin toteuttamista. Mikä oli varmasti oikein sanottu. Onhan tämä yhteistyökumppanin yöyhtyessä, niin kuin Mikko Kangasjärvi, niin mikä niin kuin vastaa niin kuin sen bändisovituksissa, se toivoo multa kans samaa. Että olisi kiva, että mä en tekisi semmoisia loppuun asti demoja noista biiseistä, että ne hankaloittaa sitä ideoiden lentoa. Mutta jotenkin mä en päässyt siitä mihinkään, että musta on hieno tehdä niitä ja musta on hieno kuulla se valmiina. Se on semmoisia elämätähtihetkiä, kun on itse kotona sen demon saadu valmiiksi, se on siinä. Mä en mielelläni luovu siitä. Eli se on suoranaista rakkautta omiin biiseihin. Se on aika narsistinen
narsistisesti sanottu, mutta näinhän se kyllä on. En mä saa mistään siis sellaista oloa kuin siitä, että mä oon saanut siis todella hyvän biisin valmiiksi ja äänitettyä ja kuuntele sitä. Ei, se on sellainen tila, mitä koko loppuelämä haluaa. Se joskus tuli suuren kerran vielä, niin kun, että sitä ei unohdi ikinä. 12 vuotta on kulunut edellisestä soolualbumista. Näinkö kauan sä oot joutunut odottaa sitä tunnetta, että itse oma laulu, omat biisit, oman levyllä. Oot kattonut peiliin, milloin tekisi uuden albumin? No se on ollut lähinnä saamattomuutta. Ja sitten on mulla ollut kaiken näköistä muutakin ongelmaa, mikä on vähän hidastanut tätä työntekoa. Ja tämä koko 2000-luku meni sillä lailla, että se tuntui riittävä. Mä teen yöllä biisejä. Mä en ole mikään kovin siis ahkera biisin tekijä, mutta toisaalta mulle ei jää pöytälaatikkoon ikin mitään. Et mä tunnen niin tarkkaan Ollin, mistä Olli pitää. Mä en edes toimit sille semmoista biisiä, jos mä tiedän, jos mä oon varma, että se pitää sen. Mä en muista, olisiko 2003, mutta hylätty yksi biisi. Mutta kyllä ne on, meillä on niin pitkä 30 vuoden yhteistyö takana, että kyllä me täytyy tietää jotain toisistamme. Mutta toisaalta, nyt kun mä teen omaa levyä, tilanne on ihan täysin eri. Kunhan mä teen yölle biisejä, niin mun täytyy koko ajan miettiä sitä, että ensinnäkin että Olli täytyy pitää siitä bändi, ja sillä lailla, että sä esiteltyy bändillä se. Sitten myöskin ihmistä täytyy pitää siitä. Eli onhan siellä nyt kuitenkin suuri pettymys, jos joku levy ei myy. Jotain, jos joku myynti jää esimerkiksi 20 tai 25 000, mikä on ihan valtava määrä, mutta yöllä se on pieni. Mun täytyy koko ajan miettiä sitä että tämä täytyy saada myydyksi. Eli mä ajattelen sellaisen pihtiputaan mummo-version, kun mä puhun hiteistä. Mun mielestäni mä oon tehnyt kaksi hittiä, mikä on Joutsenlaulu ja Rakkaus lumivalkoinen. Musta vähän tuntuu, että kaikki suomalaiset tietää ne biisit. Siihen mä en ole kantaa, pitääkö ne niistä. Mutta musta se on niinku, musta sellainen biisi on hitti, minkä joka ikinen ihminen tietää. Ja siihen tunteeseen ei kyllästy. Kyllä mä siis haluan tehdä vielä sellaisen biisin tai kaksikin. Siis sellaisen just, että kaikki tietää, kaikki tuntee se biisi. Nyt kun mä tein soololevyä, niin mulla ei ollut minkäännäköisiä semmoisia paineita. Mä tein pelkästään oma näköiseni levy. Sellaista musiikkia, mistä mä itse tykkään. Ja mä haluan kuunnella. Ja se onkin hyvin erilaista, mitä yöyhtyö. Ja todennäköisesti tossa käy sillä lailla, että sanotaan, että mä oon niin personoitunut noihin biiseihin, mitä mä oon yöllä tehnyt, että monella tulee ole aika yllätys varmaan tuo mun levyni. Ja voi jopa käydä niin, että kaikki ei pidä siitä, mutta se riski mä nyt oon joutunut ottamaan. Kuitenkin se on niin vapauttava nyt ollut te biisejä, kun ei tarvitse miettiä mitään. Ei tarvitse mitään, mutta kun soittaa bändin jätkille, että nyt mennään treenaamaan kämpällä. Se on niin valtava iso projekti, kun yö kanssa lähdetään tekemään biisejä, kun se niin monen mutkakaut menee aina läpi. Ja se on, sit kestää vuoden, niin se on mahdollisesti äänitetty. Tämähän oli huomattavasti niinku semmoista paluuta juurille, niin kuin sanottaisiin. Kuinka paljon jouduit kuuntelemaan muiden mielipiteitä levyn teossa, vai saitko päättää kaikesta ihan itse? No meillä oli sellainen kolmikko tossa, eli minä, Aki Peltonen, mikä toimi tuottajana, ja sitten Veikko Lehtiranta, mikä oli yhteen rumpali 80-luvulla,
Niin me 300 kyllä tota, mä otin kyllä kaikki ideat vastaan. Niin kuin, että mulla oli niin kuin sellaisia biisejä, mihin mulla ei ollut niin kuin sovitusideoita. Et kyllä me niin kuin 300 tuo ideointiin tuo levy. Et varsinkin Lehtorannan Veikko, sillä oli pitkä aika, että se ei ole oikein niin kuin, se lopetti jossain vaiheessa soittamisenkin ja nyt se on ihan täynnä tarmoa. Mä tiedän, että se käytti todella paljon aikaa noiden biisien funtsaamiseen. Tuli tosi hyviä ideoita. Niin tuo oli toimiva tiimi. Uudenkin levyn teksteissä puhutaan kuolemasta. Vaan ei täällä kuitenkaan liian kaunis kuolemaan tai Setä 26 oli kuolessaan. Onko se kuolema ja tämmöinen suru jotenkin sun musiikissa aina mukana? En mä surustia. Kuolema on väistämättömyys. No sä nyt satut nuo kaksi ottaa tuolta. No, tietysti on vaikea keksiä joku toinen asia, mikä herättää enemmän tunteita kuin kuolema. Kyllä se ohittaa jopa rakkaudenkin. Niin, kuolema on aina menetystä ja rakkautta voi saada. Ehkä uuttakin. Näinhän se menee. Sanotaan, että mun mielestä mä en laulu kuoleman pelosta, sitä mä en tunne. Että se on vaan yksi, kuolema on yksi osa elämää, mitä mä yrittän tuoda esiin noissa biiseissä. Eikä sen, tai muissa biiseissä, kun noissa kahdessa. Ehkä vaikea kysymys, kun sä oot sekä säveltäjä että sanottaja. Kumpi se on itsellesi niin kuin lähempää tai tärkeää? Se on vaikea kysymys. Säveltäminen on mulla helpompaa. Ja mulla on tietty epäsuhta siinä, että mä teen enemmän sävellyksiä kuin sanotuksia. Ja onhan tässäkin levyllä nyt sitten kahdessa biisissä, joiden pyytää apua. Ruosteista kultaa biisi. Mä oon tekstittänyt yhdessä Herra Ylpön kanssa ja Pia Fraus biisi Kai Palomäen kanssa. Ja yleisesti ottaen tällaiset biisitekijät, niillä on kaikilla sama juttu. Kyllä niitä on helpompi tehdä sävellyksiä kuin sanotuksia. Kun ei, siis sanotusaiheet alkaa pikkuhiljaa loppumaan, ei niitä ole. Ja mä pidän loppuun asti sen linjan, että mä en tee sellaisesta aiheesta biisiin, mistä on joku muu tehnyt. Mä en tee sitä. Ja tässä alkaa mennä funtsaamiseksi vähän, että mistä enää voi tehdä biisejä, kun tuntuu, että kaikki on tehty. Mutta mä en ole tosiaan sitä. Mä en ole tehnyt sitä, että mä teen jostain biisin, mistä on joku muu tehnyt. Niin, sit mä jopa voisin sanoa, että mä oon ylpeä tästä asiasta. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että alkaa tuotteliaisuus kärsivää. Jossain vaiheessa jopa loppuu biisi tekemään, mutta se on sitten sajan murhe. Niin onko tuo itsekritiikki aina artistille se suurin tai tämmöiset periaatteet, jotka on luomisen esteenä vai? Joo, siis on. Olenhan mä koittanut kokeillut tosi surkuhupasin tuloksin tällaista levyyhtiötä tilannut mulle biisejä niin joillekin artisteille. Niin sanotaan, että siitä ei tullut yhtään mitään. Se meni liikaa työn puolelle. Ja se on semmoista työt, mitä mä en halua tehdä. Niin kun, kuitenkin musiikki, se on niin rakas asia mulle. Ja tärkeä asia. Sitten mentiin semmoiselle alueelle, että mä olin jo halventamaan sitä. Kyllä mä haluan ottaa tosissani tämän työn, minkä mä teen. Mä tiedän, että mä pystyisin vasemmalla kädellä tekemään biisejä. Aika paljonkin, mutta nyt kuulee tuon radio siellä tarpeeksi nytkin. Sä et halua sortua salanimeen, joka tekee sit tusina iskelmää. En halua. Nyt oli levy, josta alun, että oot pohtinut myös oma elämäkertaa, kirjaa. Vieläkö tämmönen hanki on olemassa? On olemassa, totta. Kustantaja kanssa. Siitähän on jo aikaa.
välillä ne kyselee, mutta pari asiaa ratkaisematta vielä ennen kuin mä voin aloittaa työn. Se tulee kyllä ihan varmasti tässä, jos elämä jatkuu vielä vuoden 2012 joulukuun 21. päivän jälkeen. Mikä on, että silloin ei jatkuisi? No tuossa on sellainen hauska teema tuossa levyllä, niin kun se pyörii siellä. Silloin loppuu maailma. Silloin kun maailmakalenteri viimeinen päivä on mennyt, ettei ole enää sen jälkeen mitään. Siinä on vähän tuossa levykannekuvituksessa ja tekstityksessä sellaisia viittauksia tähän asiaan. Mutta palatakseni siihen kirjaan, että kyllä se on niin kuin sellainen, että mä lähden puoleksi vuodeksi jonnekin pois pitkälle ja tulee valmiin kirja kanssa. Kuinka paljon omaa elämää kirjoittaa on tässä uudessa albumissa? No siis kyllä mun täytyy sanoa, että mun on vaikea edelleen kirjoittaa tuollaista niinku keksittyä. Mun on hirveän vaikea astuu toisen saappaisiin. On tuossa pari biisiä, missä mä oon se tehnyt. Mutta kyllä itsestään on huomattavasti helpompi tehdä biisejä kuin jostain muista. Vähän se tuossa sellainen biisi, kun 1929, niin se nyt voi kertoa minusta. Ja samalla lailla Motti, tietysti, mikä on näitä vanhoista ajoista. Helpoin on kirjoittaa itsestään. Ei kukaan voi ainakaan, kukaan pääse sanomaan, että ei se noin mene. Mä sanon, että menee. Eikö silloin on myös tietyllä tavalla haavoittuvimmillaan? No mä en sitä pelkää enää. Kyllä mä olen ollut jo valmis. En mä pelkää mitään semmoista, niin kuin sanotaan, että kritiikkiä tai joku pitää kahjona tai ei se vaikuta minulle enää mitenkään. Mä olin 80-luvulla hyvin tarkka tästä asiasta. Sillä lailla, että se jopa rajoitti mun elämääni aika paljon. Mä oon nyt päässyt kyllä siitä hyvin eroon. Viisasta puhetta. Kiitos. No, sä olit ensimmäinen, kun sanoin mut tollain. Kiva kuulla sekin ainakin yhden kerran elämässä. Kiitos. Tämä oli ihan makea.